Muito, eu acho. Mano, gosto que queres crescer. Minoridade. Arambita é minoridade. Vare Kurma te ripset. Muta nina dilegen kanibama. Kevin ostelevaha. Kaikkea muutakin. Tengo markkina reissua ajatellen. Niin mä ostin. Powerbank mukana kuljetettavan laturin. Sitten pampuloita. Pinnoja. Niitähän on jokainen nainen tarvitsee. Ja sitten mä ostin vielä selfie-tikun. Ja niin ja sitten vielä kun sitten kun mä lähdin sieltä, niin mun oli tarkoitus lähteä ajoissa, mutta kun mä joudun odottamaan siellä hissiä aika paljon, niin taksi oli ehtinyt tulee, mutta se, kun mä olin pyytää kuskin lupaa, niin mä en saa nimiä mainita, mutta taksifirman lupa mulla on, niin asiasta mä saan mainita, niin kuski tosiaan tekstasi, että tuunko mä, ja sitten mä laitoin, että kyllä mä tuun. Ja sitten se odotti siellä, niin lähinnä tarkoitan tällä sitä, että mun ei itsenäisyyden kokeilumäärä alkaa lisääntyä. Ja siis kyllähän mä aina avustajia tuun tarvitseen. Mutta että kyllä mä näköjään pärjään ihan yksinkin taas. Moikka!